Brainless People. Kiitos teille, lepparit. Kiitos. Se ei ole Ruotsissa luo sukulainen. Selvä. Piristikö meininkiä yhtään? Sori. Niin, sitä sanotaan. Ahdikoipa pyydän anteeksi. Näin. Ei ole vaan e-posti. Vähän väliin, niin mä haluan nyt pyytää tämmösen vähän taas, mulla on vähän kepsi, mulla on oikeus, mulla on synttärit, hei, come on. Niin pyytäisin erään minulle hyvin rakkaan henkilön. Mika, mun isoveljeni, on tärkeä osa tätä bändiä, mutta itse asiassa ei me mikään joka sit yhtään mitään. Oli siellä yksi basistikin, jonka kanssa me jatketaan toista hommaa, mutta ei me kolmista saatu mitään aikaa. Mutta eräs hyvin rakas henkilö minulle puhui monta vuotta sitten hyvästä kitaristista. Poikani Aaro, kuka jännä? Kiitos Aaron, että kerroit Ronista ja Rosista. Elikkä uskokaa, että kuunnelkaa mitä noin lapsi voi oikeasti sanottava. Välillä ne vähän kuulostaa vähän silloin aivan, mutta tällainenkin voi tapahtua. Kiitos. Two, three, four. Can you feel? Can you see? Can you feel the wind losing you? Can you touch? Can you reach for it? Can you feel the wind losing you? Time of our lives is running out. Time for me chances. Why are they still ready?
Restraint.